sitä pitää painaa, kun painaa tätä auton pakokaasua, niin kuulee nää auto huomattavasti. Autolla kulkeminen aiheuttaa päästöjä. Sitten kun painat tätä ja painat näitä, niin sä voit kulkea askel askeleelta, niin sä kuulet lopuksi. Kävellen tulo kouluun on paras vaihtoehto. Ja sitten kun painaa tästä, niin tulee valo, vihreä valo syttyy. Ja sitten pitää painaa tää pohjaa ja laittaa tökiin. Muista laittaa niin, aina kypärä päähän.